Jarmo Kekäläinen, talviklassikko 2012 vahvistettiin tänään. Kuinka hieno asia, nyt päästään taas Olympiastadionille pelaamaan. No olihan se mahtava tapahtuma viime vuonna kaiken kaikkiaan niin pelaajille kuin yleisöllekin. Ja uskon, että se pystytään tekemään vielä paremmin siitä tänä vuonna tai 2012 vuoden puolella. Ja tietenkin jokerikannattajien näkökulmasta nimenomaan sillä tavalla, että otetaan voitto siitä ottelusta. Niin, IFK on tietysti nyt kotijoukkue ja hoitanut neuvotteluja tonne suuntaan, mutta kuinka iso vääntö tässä on sun näkemyksen mukaan nyt ollut, että tänne päästiin pelaamaan? No onhan se monen asian summa, että tämä on saatu varmistettua tämän nurmikon kunto, että sitä pystytään käyttämään niin mahdollisimman otteluihin touko-kesäkuun vaihteessa ja sitten EM-kisoihin ensi kesänä, mutta pääsi, että päästiin positiiviseen lopputulokseen ja saadaan tuo hieno tapahtuma taas ensi talvelle ja tietysti mikä sen parempi, että on mahdollista vielä seurata maaottelua. Pelin alkamisaika pikkasen aikaisemmin kuin viime talvena. Miten se muuttaa tätä tapahtumaa? Miten sä näet sen asian? No enpä usko, että se muuttaa kovinkaan ratkaisevasti tätä tapahtumaa. Kyllä tämä tulee olemaan ihan yhtä hieno kelloajasta riippumatta. Ja tietenkin aina sitä ilmaa toivoo, että se on suosiollinen. Ja viime vuonnahan se oli lähes täydellinen, kun tuli tuommoista pientä puuterilunta siinä lopussa, mikä toi vaan fiilistä. Eikä oikeastaan vaikuttanut jääkuntoon millään tavalla. Se on se ainut asia, mitä me ei pystytä kontrolloimaan, mutta toivotaan parasta ja pidetään peukalot pystyssä. Meinaatko itse hyppätä jäällä taas talve? Jos vaan tilaisuus tulee, niin ilman muuta. Mennään vähän tähän alkukauteen. Hyvin alkanut sarja top kolmosessa oikeastaan koko ajan. Millaiselta se peli on toimitusjohtajan silmä näyttänyt? No, meidän hyvät hetket on ollut todella hyviä ja meidän hyvät jaksot voisi sanoa, että meidän joukkue pystyy pelaamaan hyvin. Ja se, mitä tietenkin, jos kriittisellä silmällä yrittää aina tarkastella asioita, niin toivoisi, että pystyisi tekemään ehjiä 60-minuuttisia ja sitten ottelusta otteluun se taso ei heittelisi kovinkaan paljon. Et siinä meillä on varmasti vielä parantamisen varaa ja luulen, että mua paljon kriittisemmät henkilöt löytyy vielä meidän valmentajien kopista. Siellä tehdään töitä joka päivä sen eteen, että pelistä tulisi ehjempää ja semmoista ottelusta otteluun tasaisempaa suorittamista. Ratkaisijoita on löytynyt tosi laajalta rintamalta, esimerkiksi pelikanssia vastaan nelosketju teki 2 maalia. Se on varmaan semmoinen asia, mikä tyydyttää. No se on mun mielestä todella hienoa, että siellä on paljon pelaajia, jotka on nostanut päätään. Juhani Tyrvään esimerkiksi viime ottelussa niin nousi selvästi tosi iso rooli ja uskallusta löytyy. Ja miehet ottaa haasteita vastaan, kun joskus kokoonpanon muutoksia tehdään, niin näkee selvästi, että siellä on nälkää ja halua nousta isompaan rooliin. Ja silti mä luulin, että meillä, tai uskon siihen, että meidän joukkueen kemia on tosi vahva. Että jokainen tietää sen paikkansa. Meillä on vahvat johtajat ja kaikki tekee töitä nimenomaan tämän joukkueen eteen. Että nytkin kun pieniä loukkaantumisia tässä on tulossa, niin tulee hyviä tilaisuuksia nuorille pelaajille näyttää, että minkä takia heidät on sinne nostettu. Hyvä, kiitoksia. Kiitos.